tätä Suomen venäläistämistä vastaan. En 11 päivää ja 500 000 nimeä sen ajan Suomessa. Se vastaa noin 1/3 koko maan väestöstä. Niin aktiivisesti sen ajan suomalaiset piti suomalaisen Suomen puolia ja vastusti Suomen venäläistämistä. Ja suomalaiset on selvinneet läpi vaikka minkälaisista koettelemuksista. On ollut nämä sortokaudet, on ollut nälkävuodet, on ollut iso viha, jonka aikaisia hirveyksiä ei oikein kehtaa tällainen yleisötilaisuudessa edes alkaa kuvaamaan. Että se oli järkyttävä kansanmurha, joka suomalaiset kohtas ison vihan aikana. Ja kun 1800-luvulla kansallisaate alkoi nousta, se alkoi nousta laajemmin myöskin Suomessa. Koska Suomessa oli nähty se hyvinkin pitkästi, että minkälaista on elää vähemmistönä muukalaisten armoilla. Että se ei ole kiva paikka olla. Se ei ole kivaa elää kansana, kun joku vieras kansa päättää sun elämästä ja kohtelee sua alempiarvoisena kansana omansa nähden. Niin suomalaiset päätti, että me halutaan meidän oma kansallisvaltio, ikioma maa suomalaisille, jossa suomalaiset voi itse hallita itseään, päättää omasta kohtalostaan, tehdä omat päätöksensä ilman, että Venäjä tai Ruotsi tai kukaan muu meille sanelee yhtään mitään. Että kansallinen koti suomalaisille. Se oli se perusperiaate, millä lähdettiin itsenäistä valtiota tavoittelemaan. Ja missä tilanteessa me ollaan nyt? No, politiikan kannalta me ollaan aika lailla samassa tilanteessa kuin silloin Ruotsin vallan ja kenraalikuvernööri Brahen aikaan. Eli että meillä on valtaa pitävät, jotka halveksivat suomalaisia. Eli meillä on pääministerit, sisäministerit, ihmisiä, jotka katsovat, että Suomi itsessään, suomalaisella väestöllä, ei ole rikas ja hieno maa, vaan se tarvitsee kulttuurin rikastusta maista, joilla menee paljon huonommin kuin meillä, ja maista, jotka on hyvin epävakaita ja sotaisia, ja joissa elää hyvin tuhovoimaiset kansat. Eli että omalla tavallaan me ollaan siinä palattu suoraan 1600-luvulle. Eli että meillä on jälleen kerran vallassa henkilöt, jotka halveksii Suomen kansaa ja pitää jotain muita meitä ylempiarvoisina, mutta tällä kertaa ne on vaan meidän omaa väkeä, jotka siellä pitää sitä valtaa. Ja suvereniteettiahan suomalaisilla ei ole ollut pitkään aikaan, että heti siinä vaiheessa, kun korkein päätäntävalta Suomen asioista siirrettiin eduskunnalta Brysseliin, niin Suomen itsenäisyys käytännössä lakkasi. Suomi ei enää voi itsenäisesti päättää omista asioistaan. Ja mitä sitten tulee kansaan? Niin kansasta vain muutama prosentti Suomen Kuvalehden kyselyn mukaan haluaa tähän maahan somaleja, afgaaneja tai irakilaisia. Siitä huolimatta niitä tänne maahan tuodaan, niiden tekemiä hirvittäviä rikoksia pimitetään, ja silloin kun niitä saadaan joihinkin uutisiin, niin se kansa, joka ei halua näitä ihmisiä tänne alkujaankaan, vaan sanoo, että no onpa ikävää, olipa järkyttävä rikos, mutta ne eivät nouse tekemään mitään asian eteen. Suomalaiset seisoo ja katsoo sivusta, kun maata täytetään muukalaisilla ja kun meidän lapsiin ja nuoriin kohdistetaan hirvittäviä rikoksia ja aikuisiin totta kai yhtä lailla. Niin mitä on tapahtunut? Että mitä tapahtui Suomen kansalle, joka silloin helmikuun manifestin aikaan sai 11 päivässä kerättyä 500 000 nimeä Suomen venäläistämistä vastaan, mutta nyt kun Suomen itsenäisyys on luovutettu Brysseliin ja maata ollaan sisäisestikin miehittämässä muukalaisilla,
niin suomalaiset vain katsoo sitä sivusta, vaikka ne vastustaa mielessään sitä kehitystä. Että suomalaisista on tullut mukavuudenhaluisia, että hallitus on onnistunut samassa politiikassa, mitä tehtiin jo Rooman vallan aikaan tai Rooman valtakunnassa, eli leipää ja sirkushuveja. Eli että kunhan kansalle tarjotaan niiden perustarpeet ja ne pääsee iltaisin katsomaan niiden Tanssii tähtien kanssa -ohjelmia, niin ne ei mene kadulle miekkaroimaan. Ne saattaa nähdä niitä uutisia ikävistä maahanmuuton lieveilmiöistä. Niitä saattaa harmittaa se, että niiden naapurusto muuttuu koko ajan vähemmän suomalaiseksi, mutta ne ei tee sille asialle mitään. Ja sen takia minusta joka ikinen teistä, jotka olette tulleet tänne paikalle, niin ansaitsette kunnianosoitukset ja aplodit jo pelkästään siitä, että te olette niitä ihmisiä, jotka edustaa sitä talvisodan henkeä ja sitä suuren adressin henkeä. Niitä suomalaisia, jotka ei vain katso sivusta, kun Suomen päätäntävaltaa viedään Brysseliin ja kun Suomeen tuodaan muukalaisia ja tuotetaan väestökehitys, jonka vääjäämätön lopputulos on se, että suomalaiset joutuu vähemmistöksi omassa maassaan. Eli koko Suomen perusperiaate ollaan romuttamassa. Tämä maa perustettiin siksi, että suomalaisilla olisi se kansallinen koti, että me päästäisiin pois muukalaisten vallan alta. Voitaisiin hallita itse itseämme, päättää kohtalostamme. Mutta nyt meidän poliitikot ajaa meitä siihen suuntaan, että me ollaan kohta takaisin siellä muukalaisten vallan alla, vähemmistönä omassa maassamme ja korkein päätäntävalta luovutettuna Brysselille. Niin nyt on aika kansalla alkaa nousta. Se ei riitä, että sä istut kotona ja sä puristat käsiä nyrkkiin, kun sä näet uutisia grooming-jengeistä, jotka suututtaa sua. Se ei riitä, että sä käyt 4 vuoden välein äänestämässä, vaan nyt tarvitaan sitä, että joka ikinen kynnelle kykenevä ihminen tekee kaikkensa sen eteen, että tämä kehitys saadaan pysäytettyä. Koska jos se suomalainen Suomi menetetään, mikäli Suomesta tulee väestöllisesti maa, jossa suomalaiset on vähemmistö, niin sitä vahinkoa ei koskaan enää voi korjata. Jos Suomen kansa on menetetty, se ei koskaan enää tule takaisin. Ja meillä on vielä hyvin aikaa estää tämän ongelman kehittyminen. Eli meillä tämä kehitys ei ole läheskään niin pitkällä kuin mitä se on esimerkiksi Ranskassa, Ruotsissa tai vaikka Iso-Britanniassa. Meillä maahanmuuttajien osuus on vielä aika pieni, mutta kehityssuunta on täsmälleen sama. Eli että jos samat trendit jatkuu, niin jo se vuosi vääjäämättä odottaa meitä, jolloin etniset suomalaiset ovat vähemmistö omassa maassaan. Ja jos jokaisen suomalaisen, joka sitä tulevaisuutta ei halua nähdä, niin tulee nyt alkaa aktivoitua. Tulee alkaa puhua asioista, vaikka se tarkoittaa sitä, että joku voi sanoa sua rasistiksi. Vaikka se tarkoittaa sitä, että työpaikalla joku työkaveri ei enää puhu sulle. Tässä puhutaan meidän koko maan kohtalosta, eikä pelkästään meistä itsestämme, vaan siitä kunniavelasta, mikä meillä on tuleville sukupolville. Kuten mä sanoin, Suomea on asutettu 10 000 vuotta. Kaiken sen aikaa suomalaiset heimot täällä on kärsineet läpi valtavien koettelemusten. Ne on taistelleet sotia itsenäisen Suomen puolesta. Niin vähintä, mitä me voidaan tehdä tulevien sukupolvien eteen, on se, että me jätetään tämä maa niille yhtä hyvässä kunnossa kuin se meille annettiin. Että minä pääsin iiläisenä pikkutyttönä nauttimaan turvallisen, mukavan lapsuuden suomalaisessa naapurustossa. Eli elinnaapurustossa, jossa ei ollut maahanmuuttajia, niitä ei tainnut olla koko kunnassakaan ollenkaan. Naapurit tunsi toisensa nimeltä ja ei ollut todellakaan pelkoa siitä, että joku ryöstäisi sun lenkkarit tai puhelimen
matkalla kouluun, koska sellaista ei yksinkertaisesti tapahtunut. Ja nykynuoret ei voi elää sellaista turvallista elämää ainakaan kaupungeissa. Ja se on täysin aikuisten vika. Ne lapset ja nuoret ei ole sitä valinneet. Että meidän nykyiset sukupolvet on pettäneet ne lapset ja nuoret jo pahasti. Me ollaan jo aiheutettu vahinkoa sillä, että me ollaan päästetty tämä maa sellaiseen kuntoon, jossa meidän lapset ei voi elää turvallisesti. Niin nyt viimeistään täytyy alkaa ottaa vastuu ja alkaa tehdä se sama asia, minkä joka ikinen meitä edeltävä suomalaisten sukupolvi on tehnyt. Eli pitää huolta tästä maasta ja pitää huoli siitä, että tämä maa luovutetaan jälkipolville turvallisena, vakaana, suomalaisena Suomena ja sinä suomalaisten kansallisena kotina, miksi se perustettiin. Ja älkää taputtako minulle, taputtakaa kaikki itsellenne siitä, että te olette niitä ihmisiä, jotka ovat tämän asian pioneereja. Ja toivotaan, että mahdollisimman monta lisää saadaan liittymään meidän joukkoihin, että yhdessä saadaan pelastettua suomalainen Suomi ja meidän koti. Kiitoksia.